Joo, ensi kosketukset, ensimmäinen testi Dragonflyta ja tämä on helppo sitten käätte, niin tuosta kun lähdetään panemaan nappia tuosta, niin ylös tullaan valikko, sen ensimmäisenä kartta. Silloin näkyy pleikkä kartta, sitten on kaikuluottain. Mennään eteenpäin. Sitten on Dawn Vision. Kaiku ja Dawn Vision, eli se jakka sen ruuvun silloin. Kartta ja kaiku. Kartta ja Dawn Vision. Ja tuosta vaan ohjalla ja OK:lla on hyväksyttä. Tuosta laitetaan nyt kaiku ja Dawn Vision ja painaa vaan OK-nappia, niin silloin se jakkaa sen ruuvun noin. Noin ja automaattiasetuksella menen nyt tällä hetkellä, että en ole mitenkään muuttanut niitä. Että olen kuullut tässä, että se pitäisi olla automaatillakin, automaattiasetuksella, niin toimia ihan OK. Siellä mulla on puhelin ja siihen on nyt wifi yhdistetty. Elikkä siellä mulla näkyy nyt pelkkä kaikuluottain kuva. Ja siellä pystyy sitten niin sitäkin muuttamaan, että pystyy vaikka laittamaan tännekin näkymään, että se näyttää se Dawn Visioni ja Kai. Siellä näkyy muuten jotain kaloja tuossa. Ja teiltä pystyy sitten tällä Dawn Visionilla erottelemaan vähän tarkemmin kahtomaan. Vielä pitää ehkä anturiasentoa sieltä, että ja sitten jos kenttää ruuvun näinpäin, se näyttää näinpäin ja sitten kun laittaa näin, niin se kenttää ne näinpäin. Ja tämä on kätevä. Kätevä vehe. Ei voi muuta sanoa, tuollakin näkyy joku kala, kun vähän tuosta punaista väriä on enemmän, niin punaista on enemmän, niin se joku kala sinä on tuossakin. Mutta yksinkertainen käyttö ei ole vaikea, että muutamalla napin painalluksella piässä paikasta toisessa, että hirmu se leikkee käyttö. Ja piässä on jypälle aika äkkiä, että itsekään en ole hirveästi vielä näihin kaikuluottaihin kanssa pelannut, mutta tämä on ainakin yksinkertainen käyttö. Noin nikkästi. Mutta sillä jatkellaan ja tutkittaa vielä tarkemmin aina tätä kalastuksen yhteydessä näin. Katsotaan milloin löytää kaloja. Ja tästä pystyy sitten tosiaan kun on kännykkä. Niin tuolla on kuvaakki, niin painaa kameran kuvo. Niin se ottaa kuvaan tuosta, kuvan kaappaksi jos haluaa. Ja sitten sen pystyy vetämään tuosta paussille. Noin. Ja sitten sinä pystyt sitä kahtamaan taaksepäin. Mutta tuollahan kuva liikkuu koko ajan eteenpäin, mutta tämä pystyy vetämään paasille ja kahtamaan, jos jotta mielenkiintoista on sillä takaa näkynyt ja sitten painaa vaan uudestaan, niin se lähtee jatkamaan tuossa sitä. Tuommoinen systeemi sinä on kanssa. Todella kätevä. Kätevä vei. Mutta ei mitään, minä jatkan tässä tutkimista ja vähän koettelen tuossa löytyisikö affentoja näin nikkeästi. Mutta ei mitään, tämä on tämmönen pieni ensikosketus. Reimarinen Dragonfly 7 ja ei kun jatketaan homma näihin kuvia tunnelmiin.